Roope, tässä alkaa tosipelit huomenna vastassa Serbia. Mitäs joukkue on valmistautunut peliin täällä Pohjois-Ranskassa viimeiset 2 päivää? No ekana välipäivänä vedettiin hyvät puntit ja vähän heittoja ja otettiin tuntuma pelihalliin ja tänään oli tosi hyvät treenit. Hyvä energia ja intensiteetti oli treeneissä ja hyvin ollaan valmistauduttu mun mielestä, että kaikki ollaan tehty niin hyvin kuin pystyy ja vielä niin kuin katsotaan illalla vähän videoa ja katsotaan vähän enemmän vielä Serbiaa, että miten ne pelaa ja mitä meidän pitää ottaa pois niiden pelistä ja kyllä kaikki on niin kuin tehty niin hyvin kuin pystyy. Jos valmennusjohdolta kysyttäisiin, minkälaista peliä Serbia pelaa, he varmasti se vetää tyypistä serbialaista koripalloa, mutta missä sä itse näet, että Serbian vahvuudet tai heikkoudet löytyy huomenna? No heikkouksia on aika vaikea löytää, että kyllä aika kauttaaltaan loistava koripallojoukkue, että kaikilla osa-alueilla oikeastaan löytyy semmoinen mies, ketä tienaa miljoonia, että kyllä aika. No, kai me jotain heikkoa kohti löydetään, mutta koetaan varmaan keskittyä siihen omaan peliin ja sitä kautta niin kuin aggressiiviseen puolustamiseen, niin vähän horjuttaa niiden hyökkäystä ja oman pelin kautta, että pelataan vaan aggressiivisesti ja susi koripallo. Niin tässä nyt on ollut pari päivää lepoaikaa sen puolen pelin jälkeen, jossa joukko näytti ehkä pikkusen raskalla jalan liikkeellä. Onko nyt jalat saatu semmoiseen kuntoon, että huomenna juostaan ja vipelletään kentällä? Joo, että kyllä huomio on aikamoinen menopää varmaan, että kaikki on tosi latautuneet ja odottaa tätä huomista matsia kyllä tosi kovin, että voisi olla tänäänkin jopa jo, että kyllä, niin kuin, kyllä ainakin itse tuntuu, että nopeat elat huomioon. Ja joukko on viettänyt pari viikkoa tässä nyt putkeen hotellilla ja tässäkin joudut odottelemaan haastattelun aikana, että tietty joukkoja pelaajia, että päästä vähän aikaa ulos täältä. Joo, se asuu Venäjällä tässä näin, että Joonaksen kanssa, että päästäisiin tuonne mooliin vähän pyörähtää. Että ei tarvitse olla koko ajan hotellihuoneessa, niin mä kuulin, että siinä menee aika kauan, että silleen se aika monta haastista.